Mukavinta on ollut nuo asiakaskohtaamiset ja sitten se, että miten paljon uutta on oppinut täällä. Työtehtävät on olleet mukavia, monipuolisia ja tosi paljon erilaisia. Mikään päivä ei ole koskaan samanlainen. Joka päivä on tosiaan erilainen. On kuorman vastaanottoa ja asiakaspalvelua tosiaan. Ja eka luulin, että se olisi vain semmoista kassalla oloa, mutta tosi paljon on pitänyt juosta eri suuntiin ja auttaa mahdollisimman paljon. Mutta se on ollut hienoa duuni. Tässä työssä mukavinta on ollut ihmiset ja se, että pääsee työpaikalla tosi hyvin mukaan tuohon porukkaan. Ja hynnyttäminen on ollut tosi mukavaa ja aika menee tosi nopeasti. Täällä on tosi monipuolisia ja erilaisia työtehtäviä. Täällä mukavinta on ollut positiiviset asiakaskokemukset ja hyvä työyhteisö. Täällä on päässyt tekemään tosi monipuolisia ja vaihtelevia työtehtäviä. No kannattaa tulla, että täällä on tosi hyvä työyhteisö ja on otettu hyvin mukaan siihen ja autetaan muita. No, mukavinta on ollut mukava työporukka, kivat työystävät ja sekä mukavat asiakaskohtaamiset. No, suurimman osa ajasta on ollut tuolla liha- ja jalostehyllyssä, mutta on myöskin ollut iltavuorossa, jolloin on pitänyt muun muassa käydä pullohuoneella ja siistiä juoma-osastoa. Sitten on myöskin hoitanut maitokaappia jonkun verran. Eli työnkuva on paikoin myöskin tosi monipuolinen, mikä on hyvä juttu. Kannattaa tulla maakunnalle, jos ei pelkää aktiivista työtä ja asiakaspalvelutyötä ja haluaa oppia uutta.